Paljon julkisuudessa on viime aikoina tullut esille lasten heikko tilanne, muun muassa erotapauksissa. Nyt Tuomas, sä oot 3 vuoden taistelun jälkeen päättänyt tuoda oman tarinasi julkisuuteen. Kerro hiukan taustoja, mistä on kysymys ja miten tähän on päädytty. Eli tosiaan noin 3 vuotta sitten alkoi, tuli silloin sen vaimon kanssa ero. Ja lapsi jäi silloin siinä erotilanteessa sitten äidilleen ja siitä mentiin jonkin aikaa eteenpäin ihan hyvissä väleissä tavallaan. Siinä meni noin 1-2 kuukautta sillä ihan niin kuin pitääkin, mutta sitten kuitenkin alko tulla niitä tapaamisten estämisiä. Mä en nähnyt enää lastani ja sitten rupesi kuulumaan asioita, että millaisissa oloissa se mun lapseni siellä äidin luona on. Ja mä rupesin siitä sitten ajamaan sitä asiaa eteenpäin, eli lähdin hakemaan sitten ihan oikeuden kautta itselläni huoltajuutta. Mä olin silloin yhteydessä suoraan Eurajoen sosiaalitoimeen ja tein lastensuojeluilmoituksen niistä asioista, mitä mä olen kuullut, että siellä tapahtuu. No, aina täytyy sanoa se, että niin kuin asioilla on aina 2 näkökantaa, mutta sä oot tosi rohkeasti tullut asioiden kanssa ulos ja ilmeisesti on semmoinen tilanne, että kaikki nämä asiat, mitä sä oot tuonut julkisuuteen nyt keskustelupalstilla Facebookissa, niin sä pystyt seisomaan sanojasi takana loppuun asti. Ehdottomasti kyllä, että mä en olisi muuten lähtenyt tähän mä en osannut odottaa, että kuinka paljon esimerkiksi tuolla sosiaalisessa mediassa tämä asia lähtee leviämään näiden mun tilapäivitysten johdosta. Mutta niin se on hyvä juttu, että se on lähtenyt ja hyvä juttu, että se herättää keskustelua ja en olisi lähtenyt ikinä todellakaan, jos en pystyisi seisomaan loppuun asti sanojeni takana ja sen takana, että kaikki asiat, mitä mä siellä sanon, niin on todistettavissa. No sä oot tiettyjä dokumentteja julkaissut siellä. Nyt sä oot saanut uusi materiaali, mihin on läiskästy salassapitoleimat. Sulla on ollut aikamoinen työ saada tätä materiaalia viranomaisilta itsellesi. Siinä on ollut joo. Todellakin tekemistä, että siellä on virkailija vaihtunut nyt tämän jutun aikana 3 kertaa. Alussa mulla ei ollut oikeastaan mitään ongelmia saada niitä papereita, mutta nyt kun se tilanne on kärjistynyt siellä erittäin pahaksi mun lapseni kannalta, ja meillä oli tulossa myöskin tuo käräjäoikeuden käsittely, niin mä olen nyt tämän vuoden maaliskuusta asti pyytänyt näitä asiakirjoja sosiaalitoimelta itselleni, ja mä en ole niitä useista pyynnöistä huolimatta saanut, vasta kuin nyt sitten liian myöhään, eli tämän mediamylläkän ansiosta mä kokisin, että ne paperit tuli mulle nyt ihan 2 päivää sitten vasta. Eli se vaikutti suuresti myös siihen käräjäoikeuden päätökseen, koska näitä kaikkia asiakirjoja oltaisiin siellä ehdottomasti tarvittu, koska ne olisi tukenut sitä tarinaa ja tukenut sitä kertomaa siitä tilanteesta, mikä siellä vallitsee siellä äidin luona, millaisissa oloissa mun lapseni on. No kuinka turhauttavaa, mitä fiiliksi tämä tuo sul pintaan, kun jos ajatellaan, että lääkärit on tehnyt jo ilmoituksia, poliisi on tehnyt jo ilmoituksia, mutta kuitenkaan asiat ei etene minnekään ja tilanne niin sanotusti kelluu vaan. No totta kai se on niinku turhauttavaa itsellekin tämmöinen tilanne, mutta niin eniten siinä tietysti huolettaa se oma lapsi siellä. Mutta siitä syystä, että koska mitään ei tunnu tapahtuvan kaikista niistä ilmoituksista huolimatta, mitä on tosiaan, niin kuin sanoitte, niin tullut lääkäriltä ja poliiseilta sinne niin. Sen takia just niin mä vedin sen julki, sen asian ja koitan sitä kautta saada sitten tavallaan tämmöisellä median voimalla näitä asioita etenemään, jotta se lapsi saadaan sieltä turvaan. Ja se on tuottanut tähän asti jo sen verran tulosta tosiaan, että ne paperit yllättäen tämän mylläkän jälkeen lähetettiin mulle. Ja sitten eräs tällainen nauha, mitä Eurajoen sosiaalitoimi ei aikaisemmin ollutkaan kuullut, ja mitä siinä nauhalla puhutaan, niin rupesi kuulumaan yhtä äkkiä tämän tapahtuman jälkeen. Mä lähetin sinne sen nauhan uudelleen, kun he pyysivät sitä minulta, ja että mä käsittelisin sitä nauhaa sillä tavalla, että siitä saisi selvää.
No mä lähetin sen saman nauhan samassa muodossa sinne, mutta nyt siitä saatiinkin selvää yhtäkkiä. Ja se tapahtui sen jälkeen, kun tämä asia lähti leviämään sosiaalisessa mediassa ja keskustelupalstoilla. No, miltä susta tuntuu tämä ihmisten niin sanottu pätemättömyys näihin asioihin? Et kuitenkin kysymys on, nyt ei maalailla piruiseinille eikä muuta, mutta julkisuudessa oli esimerkiksi tämä Pikku Eerikan tapaus joku aika sitten. Nyt ei onneksi nyt olla siellä semmoisessa tilanteessa, mutta onko koskaan semmoista oloa, että miten nämä ihmiset on valittu näihin virkoihin? No kyllä se herättää kummastusta ehdottomasti. Että tähän voi sanoa, että kun tämän asian julkaisin, niin mä olen saanut tuhansittain ihmisiltä viestejä, kannustavia viestejä, samanlaisia tarinoita kuin on itsellä. Niitä kaikkia tarinoita yhdistää se sama asia, eli sosiaalityöntekijöiden välinpitämättömyys, puolueellisuus ja tämmöinen pätemättömyys tehtäviinsä. Musta tuntuu, että näitä ihmisiä ei perehdytetä tarpeeksi näkemään näitä ongelmakohtia ja liian vähäinen koulutus tämmöisten asioiden käsittelyyn ja monessa tapauksessa myöskin sen äitiyden myytti, niin se vie näitä asioita myöskin, että sitä äitiä uskotaan. Mutta haluan myös tässä kohtaa sanoa että en missään nimessä tarkoita, että ne kaikki äidit on niitä pahoja ihmisiä. Sieltä löytyy isäjäkin yhtä lailla, ketkä tekee tätä samaa, tätä niin sanottua vieraannuttamista. Eli koitetaan se lapsi sulkea sen toisen vanhemman elämästä pois. Eli sosiaalitoimisto periaatteessa puoltaa äärimmäisen paljon sitä vanhempaa, jonka luona se lapsi asuu, huolimatta siitä, että suuressa osasta tapauksia niin sen lapsen olisi parempi olla sen toisen vanhemman luona. Ja monesti näissä on vielä se, että niin sanotulla tapaavalla vanhemmalla on monissa tapauksissa näyttää, niin kuin itsellänikin tässä tapauksessa, hyvinkin vedenpitävästi se, missä sen lapsen on hyvä olla, mutta niitä ei millään tavalla noteerata, vaan sen lähivanhemman sana on se sitten selkeästi valetta tai mitä onkaan, niin sitä uskotaan kuin kalliota. No jos ajatellaan, että 3 vuotta on tässä pitkä aika ja varmasti on raskasta ollut tämmöiset taistelutilanteet perheessä, kuinka paljon tämä on tuonut nyt uutta potkua sulle, tämä tuki täältä ympäriltä? Siis aivan valtavasti ja se määrä tosiaankin, niin kuin on sanonut, mulla on sähköpostit täynnä, mulla on Facebookin viestikansiot täynnä, kaveripyyntöjä satelee, tukea tulee siis ympäri Suomen maata. Joukossa on myös hyvä pointti tässä kohtaa sosiaalityöntekijöitä, jotka tunnustavat sen ihan itsekin, että ne kaikki eivät ole päteviä tähän tehtävään ja ovat hyvinkin pahoillaan tästä tilanteesta ja kannustaa. Siis tämä on ollut aivan valtava tuki, että se on kyllä niin kuin tuonut lisäpotkua suunnattomasti tähän asiaan. Ja että näkee niin kuin tästä, voi päätellä siitä viestien ja kaikkien määrästä, sen tuen määrästä, että tässä ollaan nyt oikealla asialla liikenteessä ja kohtalotovereita on Suomessa tuhansittain, jos ei kymmeniä tuhansia. Mitä sä sanoisit tämmöisille henkilöille, niin miehille kuin naisillekin, ketä on vastaavassa tilanteessa kuin sinä? Kyllä mä kannustaisin heitä siihen rohkeuteen toimimaan ja tuomaan sitä asiaa julki. Koska jos niistä asioista ei kukaan sen enempää puhu, niin niillä asioilla ei koskaan mitään tehdä, vaan ne haudataan ja lakastaan maton alle. Ehdottomasti mä kannustan ihmisiä tulemaan esiin sen asiansa kanssa rohkeasti. Silloin kun teillä on puhdas omatunto ja puhtaat jauhot pussissa näyttää näitä asioita toteen selkeästi, niin ei muuta kuin vaan painetta kehiin ja juttu julki. Muuten näihin ei tule koskaan muutosta, jos ei kukaan uskalla sanoa ikinä mitään. Mainitsit tästä vieraannuttamisasiasta. Se on varmasti semmoinen asia, mikä pelottaa montaa vanhempaa. Sä oot tähänkin asiaan jonkun verran perehtynyt ja puhunut tästä asiasta. No kyllä joo, se vieraannuttaminen terminä on vielä sosiaaliviranomaisille ja oikeusasteelle turhankin vieras itsessään. Ja tämän asian tiimoiltahan on eduskuntaan kansanedustaja Pauli Kiuru ja Juho Eerola laittaneet lakialoitteensa,
jossa tämä vieraannuttaminen koitetaan saada rikoslain alle, eli kriminalisoidaan. Ja se on tällä hetkellä lakiasiainvaliokunnan käsittelyssä se asia, ja siellä ollaan sitä tyrmäämässä sen vuoksi, että he ovat sitä mieltä, että se on Suomessa marginaalinen ilmiö. Mä olen siitä vahvasti eri mieltä, ja sen takia näitä asioita pitää tuoda julki, koska jo pelkästään oman kokemuksen perusteella, mitä nyt tämän sosiaalisen median jaon laitto menemään, niitä viestejä tulee tuhansittain samanlaisilta ihmisiltä, joita vieraannutetaan, niin se ei missään nimessä se ei ole marginaalinen ilmiö kyseessä, vaan se on niin laajalla, ettei sitä uskotakaan missään. Johtuen juuri siitä, koska näitä asioita ei tuoda julki tarpeeksi. Niin, jos ajatellaan näin sydämellä, niin ei yksikin lapsi, mikä joutuu tähän kohteluun kohteeksi, niin ei se pitäisi olla tässä maassa oikein. Ei todellakaan joo, vaikkei olisikaan kyse mistään tuhansista tapauksista, niin ei tosiaankaan ainuttakaan yksikin tapaus on liikaa.